Mä olen metalliartesani ja aloitteleva seppä ja teen käytännössä perinteisiä sepän töitä ja tein myös paljon haarniskoja. Se on ollut sellainen intohimo tuo peltityöskentely ja kyllä ylipäätään keskiaika on lähellä sydäntä. Sieltä nämä ideat ja ajatukset ammentuu. Ja tuo mun oma yritystoiminta tämän osuuskunnan kautta sai alkunsa aika lailla Petäjäveden käsi- ja taideteollisesta oppilaitoksesta, jossa tavallaan koulutukseen sisällytettiin hyvin paljon sitä yrittäjyyttä ja sitä, että minkälaista se elämä sitten yrittäjällä on. Ja myös ulkomaan työssä oppimiset ja ulkomailta tulleet mestarit, joiden vierailut oli erittäin antoisia ja kaikenlaiset tällaiset kurssimuotoiset yrittäjyystoiminnat ovat ajaneet siihen, että kyllä jos tätä hommaa haluaa tehdä, niin yrittäjäksi sitä on lähdettävä. Jyväskylän ammattiopisto on antanut mulle hyvät eväät kaiken näköiseen metallisaralla työskentelemiseen, niin yrittäjyyteen kuin ihan harrastepohjaiseen tekemiseen. Ja kyllä tämä Petäjäveden yksikkö on sitten ollut aika lailla kuin toinen koti, että siellä on tullut vietettyjä melkein viikkoja, että en ole sentään sisällä saanut nukkua, mutta kyllä ne opettajat on välillä joutunut ehkä vähän kotia patistamaan. Siellä on tosi rento meininki ollut aina ja kukaan ei tullut lyömään jarruja siinä vaiheessa, kun mä sanoin, että mä haluan haarniskoja tehdä. Oma päivä alkaa 8 ja 12 välillä ja loppuu joskus 2 ja kello 4 aamuyön välillä. Että tavallaan tämä tämmöinen yrittäjyyden hieno puoli on se, että voi toteuttaa ihan omaa aikatauluaan eikä tarvitse kenenkään mun pillin mukaan mennä. Kyllä tämmöinen 8-tuntinen perinteinen työpäivä aika kaukana on tässä arjessa.